No niin, tässä tulee lyhyt opas olkapäätä tukevien lihasten aktivointiin ja sitä kautta olkapääkivun vähentymiseen harjoitellessa. Olkaluuhan meille kiinnittyy lapaluuhun täällä selän puolella ja ne toimii ikään kuin niinku työparina. Eli olkapään toimintaa ajatellessa lähtee aina siitä lapaluun asennosta. Missä se on? Lapaluu voi mennä ylös, alas, eteen, taakse ja sitten se voi vielä kiertyä ikään kuin ylös näin. Mutta oleellista on hahmottaa se, että kun meillä on lapaluu on tukevassa asennossa, tyypillisesti täällä takana ja alhaalla, niin silloin meillä on olkanivelellä hyvä tavallaan tukeva asento tehdä työtä sitä tai lapaluuta vasten. Eli suurin osa harjoitteista harjoittaa sitä meidän lapaluuhallintaa, jotta me saadaan hyvä pohja, mitä vasten me sitä olkaniveltä työstetään ja liikutetaan olkavartta. Mutta ihan ensimmäisenä katsotaan se rintarangan ryhti, eli tavallaan se on ensimmäinen edellytys sille hyvälle olkanivelen toiminnalle, eli ideana on, että me avataan meidän rintaranka, eli jos se on hirveän pyöristyneenä näin, niin se tavallaan ahtauttaa jo meillä olkaniveltä, haastaa lavan vapaata liikkumista. Eli ideana on, että avataan rintakehä rintarottingille ikään kuin, että se osoittaa tonne pikkusen yläviistoon. Ei olla tänne etukumaraa selkäpyöreänä, vaan pikkusen avataan rintakehää, tuodaan hartiat selkeästi tänne sivulle alas. Ne ei pyöristy eteenpäin, vaan tavallaan tässä sekä hartiat, lapaluut tulee taakse ja alas ja samalla rintaranka ojentuu, suoristuu vastakohta pyöristymiselle. Se on ihan ensimmäinen edellytys, eli avataan rintakehä, se osoittaa ikään kuin tuonne yläviistoon eikä alaviistoon näin. Sillä saadaan jo huomattavasti parempi esimerkiksi asento, tehdään vaikka penkkipunnerusta, niin se, että mä oon tälleen siinä penkillä, niin on hankalaa, mutta jos mä saan sinne vähän ojennusta, niin meillä on jo parempi asento tehdä. Tätä voi kehittää, jos se on tosi rajoittunut se rintarangan ojennus, ihan perusputkirullalla. Putkirulla tuohon, katsotaan se tuohon noin yläselän rintarangan alle. Ja sieltä avataan. Voidaan vähän vaihtaa sitä kohtaa, missä ollaan. Mutta ikään kuin jos tää on se pyöreä asento, niin ojennetaan. Tässä voi viettää hetken, kokeilla muutamaa eri kohtaa. Voi jopa tehdä ihan tämmösiä näin. Tärkeää, että saadaan rintakehä auki. Se on ensimmäinen edellytys. Seuraavaksi se lapaluun toiminta. Lähtökohtaisesti me halutaan pitää lapaluut alhaalla ja takana ja hyvin tuettuna. Eli me ei haluta yleensäkään työntävissä liikkeissä, vaikka penkkipunnerus, pystypunnerus, että pystypunneruksen lopussa joo, mutta tavallaan se ala-asento meillä on semmoinen, että hartiat on alhaalla ja pikkusen takana. Ei ole ylhäällä ja edessä, vaan takana ja alhaalla rintakehä auki. Ja siitä meillä on hyvä lähteä tekemään työntöjä. Se on lähtökohta numero 2. Lavat tyypillisesti alhaalla takana, hyvin hallittu siellä. Sitten katsotaan muutamia harjoitteita, miten sitä lavan liikettä pystyy treenaamaan, miten niitä lihaksia saadaan aktivoitua. Ensimmäisenä liikkeenä etunosto kuminauhalla. Eli nostaa hartia, pysyy alhaalla, nostetaan kättä hieman hartialinjan yläpuolelle ja hallitusti takaisin alas. Vaihtoehtoisesti voi tehdä molemmilla käsillä samanaikaisesti, ottaa kuminauhan tuolta jalkojen välistä. Sitten yläveto, kuminauha tulee ylhäältä, vedetään selkeästi lapoja alas taakse, aktivoidaan olkanivelen takaosaa ja lapaa alas vetäviä lihaksia. Seuraavaksi samasta alkuasennosta alaspainallus, eli lonkasta vähän kulmaa, selkä suorana, hartiat painetaan alas ja kädet suorana, tuodaan kyynärpäät edellä. Taakse aktivoidaan jälleen olkanivelen takaosaa, selkää.
Sitten ulkokiertoa, kämmenet ylöspäin, hartiat alhaalla, lähdetään kiertämään ulos tuolta olkanivelestä. Saa pysyä koko ajan kevyt paine kuminauhassa. Sitten toisinpäin sisäkierto. Hyvin yksiselitteinen. Sitten laitetaan kuminauha lenkille. Kädet sisään. Otetaan pieni ulkokierto sinne olkanivelistä. Ja sitten lähdetään ikään kuin seinän myötäisesti liuuttamaan ylös. Näin, ja tässä näkyy vielä, miten ne lapaluut lähtee kiertymään. Sitten lapapunnerus, eli kädet täysin suorana, kyyneltaipeet eteenpäin, laskeudutaan ikään kuin alaspäin, jolloin lavat tulee hyvin lähelle toisiaan, ja sitten työnnetään itsemme aktiivisesti, niin että lavat tulee mahdollisimman kauas toisistaan. Sitten pidetään tätä asentoa, tehdään painonsiirtoja eteen taakse. Samalla tavalla lavat pysyy mahdollisimman kaukana toisistaan. Pyörityksiä molempiin suuntiin, eli painonsiirrot eteen taakse ja sitten sivulta sivulle, niin saadaan tämmöinen pyöritysliike siihen. Viimeisenä lapaveto tai aktiivinen roikunta, eli tästä aktiivisesti vedetään lapaluita alaspäin, jolloin saadaan sinne hyvää tukea tuonne keskiselkään. Yes. Eli siinä liikkeet, mitä kannattaa ottaa testiin. Tee ajatuksella, hyvällä hallinnalla, pari sarjaa ja riittävän monta toistoa, että se alkaa tuntumaan. Tuntuu, että siellä lihakset aktivoituu, lämpenee. Ja kokeile, onko vaikutusta esimerkiksi siihen penkkipunnerukseen, punnerukseen, pystypunnerukseen tai muihin liikkeisiin, missä sitä kipua on saattanut tulla. Tee jokaisen treenin alussa, missä tulee työntäviä liikkeitä tai niitä kipua provosoivia liikkeitä ja katso, miten homma helpottaa. Ei muuta kuin tsemppiä treeniin ja palataan asiaan. Se on moro.